paikat ja muut, niin ne pitää tietää missä niitä on. Niin kappeisiin, salamiin ja muuta, niin ei kannata lähteä ajelemaan. Sekä tällä ajelen, niin ihan voi turvallisesti ajella kyllä. Oli pyterö keli. Lämmintä ja kovaa, aika voimakas teillä tuuli on. Pitäisi olla ihan kalakeli, mutta sehän me nähdään kohta. No niin, sieltä löytyy yksi kalaakin. Kyllä huolettavasti näyttää haavoilta tämä. On. Voi he... Ei oo onneksi hirveän iso. Tulloo tuosta ihan netisti. Haukihan se on. No, taidanpa tehdä pihvit sitä. Nyt on iso haavi. Hei. Sepä ei ottanutkaan. Sepä ei sitten ottanutkaan se isompi. Tämäkin on ihan hyvä. Ei. On vähän isompakin seassa tuossa. Nyt tuolla on hyvä. Kauhea keli. Kaiken näköistä. Se on mulla kartoitus menossa nyt näiltä pakettia ton perässä tuo livetus. Kokeilla on nyt tämmöstä isoa peltiä siinä kumikalaa sitten tuossa perässä. Niin on ollut vähän tänä talvena semmoista, että ei saa parvia pysähtymään. Jotenkin tuntuu, että kun avoveeltä löytyy joku ajoahven juttu, niin ne ei painelevat ohi, eivät niinku tasuriin reagoi oikein mitenkään. Yksi ahve on tulla, mutta hän näyttää pieneltä karkuun. Nää tekee tätä, että nää nousuu vähän matkoja, sitten eivät nouse. Viime homma. Nyt tullut. On ihan hyvä. On ihan hyvä kone. On.
Ei tämä mikään iso, mutta vile. On ja toinen on vielä siellä. Saisiko me se pois? Syvälle ottanut. Vesisankko. Lähti tulemaan nekin. Samaan kokoon. On ihan hyvä. On tämmönen 3-vitonen jatkeen. Ja on kyllä syvällä tuo. Vesisankkoa. Nyt nousuu ihan pystyyn, kato tuolle. Nousuu tuohon pellille. Tää ihmettä. Pellille noustuu kaveri. Ei kiinnostunut ikinä ollenkaan. Oisit ottanut sen jikin sit. Pöliä. Sillä nyt tuossa alla taas. Voisi olla ihan hyvä. On tuo alempi jo hyvä. Voi vitjat, kato mikä ahven tuolla alla. Nousuu nyt. Eikö nouse? Nyt lähti tulemaan. Otti. Nyt on aika hyvä. Aika hyvä kokoinen ahventa. Katsokin. On aika hyvä. On aika hyvä kokoinen. On syvällä kuule. Täältä tuli veret jo pihalle. On hyvän kokoinen. Aika lailla joutuu nyt kyllä houkuttelemaan. Ja jännä kun ne tulloo sitten tuolla niin sitten niinku ottaa. Perkele näiden ketjujen kanssa. Laskemmat vehkeet. Ajattelin testaa nyt tätä isoa lätkeä ja siinä tapsia mäpäs näytä oikeastaan minkälainen se on. Tässä on itse asiassa jasun lätkä.
Alumini. Pelti isoja. Sitten rutlasi pilkkijikiippiä ja sitten katkastussaira. Pikkusen katkastussaira. Ja tussilla on itse värittänyt sen tunsiksi. Vähän niinku muikun väriseksi. Näkyy toimimaan. Tuolla näkyy aloja avannon alla. Ei taida olla vaan mitään kovin isoja nämä. On se ehkä ihan vielä. On se tuo, on. On se tuo vilekkala, mikä noussut tuolta. 2 noussut. Ei pysynyt. Sen livessä näkyy kala. Tää on nyt jo ihan vile nuora tämä. On varovaisella päällä kyllä. Hirmuen tuulia. Se jonkun verran kulukkoo tämmöstä. Näitähän oikein tulla tänne pilkille nää kaverit jostain syystä. Sillä tuossa tuolla näkyy. Näkyy. Se jonkun verran ei oo semmoista kun tulla. Aamulla näkyy tosi isoja ahvenia tuollakin. Oli aivan kuollutta. Ei tullut niin huonostikaan. Sieltä näyttäisi yksi tuleva. Vauhdilla nyt. Kohta ruppee näkymään kaksi se noin. Nyt on 2. On. Olisiko me toinen vielä sillä? Eikä se lähti tuossa sivulle. Ei myös suostaa kohta sillä. On se vielä siinä. Eikä oo kun semmonen pilikki. Tossa sen näkee kun niitä 2 nousi, niin toinen hyvin äkkiä lähti tuonne sivulle ja vauhdilla. Ennen jää tuohon. Nostin aika ylös pilikin, niin kävi kahtomassa. Tuloo uudestaan. On muuten iso. Otti. No ei tämä mikään ihan jättiläinen on aika hyvä. Siinä on pari lisää tuossa alapuolella.
Katsokin. Tällainen köntti. Tuossa sitten tullaan kumpikin avaamilla. Otti. Nyt on hyvä. Nyt on iso. Perkele. Tasuri persissäkin. Meinas puhut. Katsokin miten vielä ahveni. Hyviä ahvenia. Tullaan vielä uusi. Saatiin kaikki pois siitä. Ei. No joo, se oli semmonen reissu se ja kyllähän se vaikeeta on. En kyllä ihan heti muista, että olisi näin vaikeeta talvea ollut. Tuo ahven käyttäytyy jotenkin ihan kummallisesti. Mutta ei se mitään, se on kalastusta ja ei sen kuulukaan olla liian helppoa. Tosiaan maaliskuussa lähdetään taas sinne Ruotsiin ja viime vuonna minä sitä videota kuvannutkaan, kun ei huvittanut. Mahtavathan siellä on sensit ja ahventa vähän eri tyyliin kuin näissä meidän vesissä. Mutta joo, sieltä nyt varmaan yritän kuvata videon sitten ja katsotaan ennen tuleeko tässä vielä video sitten ennen sitä Ruotsin reissua, mutta otetaan vähän kelien muutosta ja katsotaan sitten intoutuuko sitä lähtemään, mutta änkehän ongeli. Aina on mahista kun menee kalalta. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Kireitä